toimiko huolleen. En tiedä mikä tää puhelinta alkaa vaivaamaan. Mä otin nyt laturin siitä irti. Pakko senkin alkaa päivittää just silloin, kun ei ikinä ollut mitään automaattisia päivityksiä. Paitsi just nyt sitten, niinkö? Meikä sohi jo sormensakin tuohon klipsuun. No niin. Tervetuloa takaisin tänne keittiöön. Se on hyvä aina säätää. Mikään striimi ei ole kunnon striimi ilman säätöä. Niin, olin tästä öljystä sanomassa. Öljy on siis Italiasta tuotu suoraan. Käyttäkää oliiviöljyä, jos voitte. Elämässänne käyttäkää. Ei ole pakko. Mutta käyttäkää, jos voitte. Mutta me oltiin tässä taikinassa nyt siinä vaiheessa, että tässä on tämä suola. Laitetaan tehdä ihan vähän öljyä. Jos mä sanoisin, niin varmaan joku kaksi, ehkä puolitoista ruokalusikollista. Tämä ei ole pakollista. Sähköuunissa öljy on hyvä lisä. Siitä syystä, että se helpottaa, se ruskistaa vähän tuolla uunissa. Ja nyt sitten... Että teidän taikina voi olla vähän kiinni siellä pöydällä, mutta ei hätää. Se lähtee kyllä sieltä. Jos teillä on joku veitsi tai joku, niin tökkäskää sitä vähän sinne alle. Jos ei ole tämmöistä, niin sen kyllä pystyy ihan vaan ottaa täältä. Te voitte ottaa ton irti tuolta. Ja nyt taas sitten suurin piirtein 5 minuuttia. Nyt tää tuntuu inhottavalta. Ja se tuntuu siltä, että te olette menettänyt sen koko sitko, mitä me äsken 20 minuutissa tuossa tehtiin. Ja niin me ollaankin. Me vähän menetettiin sitä. Ja nyt, miksi me laitetaan tämä suola vasta tässä vaiheessa tänne? Kysymys on siitä, että tämä suola, se estää hiivaa toimimasta. Ja jos me laitettaisiin suola tänne aikaisemmin, niin se alkaisi huutaa sille hiivalle sille taikinassa sillä, että lopeta, ja se estää sitä toimimasta. Eli se estää hiivaa tekemästä sitä, mitä me halutaan hiivan tekevä, eli kohoamisesta. Sen takia me lisätään se hiiva tässä vaiheessa. Eli suola lisätään vasta tässä vaiheessa. Suola ja tämä öljy, niin se alkaa nyt sulkea tämä taikina. Nyt tämä on tämmöinen kunnon inhottava. Tämä on tämmöinen niin kuin kunnon paha muoveluha. Nyt meidän on vaan tehtävä se työ uudestaan. Vaivataan uudestaan. Tää on vaikea vaihe, tää on innoittavaa. Tää suola oikein tuntuu käsissä, mutta on tehtävä. Mutta niin. Palatakseni tohon Annin piti olla ahkera päivä, niin mullakin piti olla. Siis mun piti, mä olisin aamulla aikaisin alkanut tekemään jo mun gradulitterointia, mutta sit mä ajattelin, että no, ehkä tää ei ole se päivä. Että ehkä mä voin tänään vaan chillaa. Mutta se on kyllä aina vähän sillä, että jos ajattelee, että nyt tekee jotain ja on oikein kunnon ahkera ja sitten ei saakaan tehtyä sitä, niin kyllä se vähän alkaa ärsyttää. Ja ainakin Teemu tekee sillä taikinaa. Teemu ei mitään hätää. Kaikki menee hyvin, vaikka se taikina ahdistaa. Kaikki tulee pääsemään hyvin. Luota muuhun. Ja kaikki muutkin, jos se tekee taikinaa, niin luottakaa vaan, älkää menkö nyt. Tässä vaiheessa olisi tosi helppo nyt mennä tekemään sillä, että lisää tähän jauhoa. Älkää tehkö sitä. Älkää tehkö. Ehkä huomenna sitten, joo. Huomenna ehtii opiskella ja maanantainakin ehtii aloittaa opiskella. Välillä pitää myös muistaa olla itselle armollinen ja muistaa, että ne hommat ei katoa mihinkään, ne odottaa sua siellä. Ja varsinkin näinä aikoina, kun on korona, niin oikeasti pitää olla itselleen armollinen. Välillä pitää muistaa pitää hauskaa, käydä striimeissä, jutella kavereiden kanssa, pelata friendien kanssa. Tehdä niitä näitä. Sitten taas jaksaa olla järkevää tehdä
oikeita juttuja. Oikeilla työllä tässä vaiheessa tarkoitan pakollisia töitä ja opiskeluja. Vaikka pelaaminen ja striimaaminen ja striimien kattominenkin on oikeita juttuja, mutta niitä semmosia pakollisia. Tällä kerralla se on kyllä ihan mahtavan kuva pileet siellä. Nauru raikaa ja patterit kolisee ja se mua vähän ärsyttää, kun ravintolat on kiinni, niin jengi alkaa paillaa sit kotona, mutta onneksi noin meidän yläkerran pojat, niin ne on ihan mukavia. Anniina on kerran käynyt siellä huutamassa niille ja silloin kun ne muutti tähän, ne piti hirveitä bileitä, niin kemmolla on hyvää pataa ja yleensä lopettaa ihan aikaisin. Nyt tää alkaa taas tuntua siltä vaiheesta, millä tää tuntui silloin, kun me alettiin tekemään tätä silloin ihan ekan kerran. Tää edelleen tahmasta, mutta tää alkaa taas löytää muotoa. Mutta ei voi sanoa, että olisi pehmeä ihan vieläkään. Mä laskin tää mun striimin tasoa. Mulla oli varmaan bitreitti vähän liian korkea. Nyt sen näyttäisi toimimaan ihan mukavasti. Pahoittelut, jos jollekin tuli tunne, että vastasin liian hitaasti tai jotain. I'm sorry. Ei ollut tarkoitus ignoraa teitä. Koko ajan menee yhä paremmaksi ja paremmaksi ja paremmaksi. Mä luulen, että me ollaan tossa suurin piirtein varttia vaille. Elikkä aikasääntö on se, että eka noin 15-20 minuuttia vaivausta, sit 5-10 minuuttia vaivausta uudelleen suolan ja öljyn jälkeen. Ja haluan taas muistuttaa, että pizzan tekotapoja on yhtä monia kuin on pizzan tekijöitäkin. Napolilaiset pizzat sitten erikseen, niihin on sertifikaatit ja kaikki. Että tää on mun tapa tehdä pizzaa. Tai munkin tavoista tää on yksi tapa tehdä pizzaa. Nyt Teemullakin pitäisi alkaa se pizzataikina, jos joku munkin tekee. Teemusta puhun sen tekee tietää, mun tekee. Niin. Nyt se pitäisi alkaa tuntua taas semmoiselta pehmeältä. Ei vielä ihan niin täydellinen kuin silloin ennen suolan lisäämistä, mutta alkaa koko ajan joka vaivaus kerralla. Se alkaa lähestyä sitä. Sun ei pitäisi enää tuntea suolahippuja kädessä. Sun ei pitäisi tuntea enää öljyisyyttä. Sulla ei pitäisi jäädä käsiin mitään kiinni. Pöydässä ei pitäisi olla mitään kiinni. Vähän saattaa ehkä jäädä tällä näin, mutta ei saa olla väärä. Mutta vielä pitää työstää. Mitä suolaa käytit? Mulla on hienoa merisuola. Semmonen. Onkohan se Meira? Hieno merisuola. Semmonen sininen paketti. Merisuolaa mä yleensä käytän. Se on hyvää ja jodisuola on vähän semmoista, että mä en jodioitua suolaa siis. Vähän maistuu eriltä, tai aika paljonkin eriltä. Merisuola on semmonen hyvä. Merisuola on myös aika halpaa. Jauhana mulla on tosiaan tämmösiä kaputon punaisia pizzajauhoja. Mulla on tommonen jättisäkki. Kaupasta saa kilon paketeissa. Totakin saa kaupasta, kun on kauppiat kyllä tilaa, jos tarvitsee. Mutta kaputa kuoka on tota joo. Mutta siis, siitäkin me voitais paljon keskustella, että eikö voi käyttää suomalaista myllyn paras jauhoa. Voit käyttää. Mutta jauhoissa on paljon laatueroja. Ja selkeästi selitettynä Suomessa kasvukausi on tosi lyhyt. Elikkä täällä puitu vilja
niin sehän on niinku, sitä voidaan käyttää 9 kuukauden päästä. Mutta sitten jos puhutaan vaikka italialaisista jauhoista, ne ostaa niitä pehnää ympäri Eurooppaa, lämpimistä maista, missä kasvukausi on pidempi, ja niitä on ehkä useampikin. Se vilja on tuorempaa, ja se on näin ollen myös parempaa. Suomalaisissa jauhoissa on ehkä vähän se ongelma, että jos niitä lähtee kohottaa pitkiä taikinoita, niin se sitko ei kestä. Sitkolla tarkoitetaan siis sitä, että kun sä alat venyttää sitä taikinaa, niin se hajoaa. Kuten huomaat, tässä on jo niin hyvä sitko, että ei hajoa. Mä en sano, että suomalaiset jauhot on huonoja. Te voitte tehdä niistä. Se ei ole väärin. Mua ei haittaa. Mutta mä suosittelen kokeilemaan 00 jauhoja. Varsinkin italialaisia. Suomestakin löytyy hyviä jauhoja. Ja kyllä niitä voi käyttää. Mutta kokeilkaa erilaisia jauhoja. Kokeilkaa, mikä on teidän suosikki, mikä maistuu teidän suuhun. Jauhot myös maistuu erilaisilta, kun ne tekee taikina, niin paistaa pizza. Ne maistuu erilaisilta. Kaputo maistuu aivan erilaiselta kuin myllyn paras. Kaputo maistuu aivan erilaiselta kuin yksi toinen italialainen jauho, mitä mulla oli viimeksi 25 kiloa. Kaputo maistuu aivan erilaiselta, tai pirkkajauho maistuu aivan erilaiselta. Pelkästään pirkka ja myllyn paras jauho maistuu aivan erilaiselta. Mutta edes mä en pidä kaikista italialaisista jauhoista ja niiden mausta. Kaikki ei miellytä mun suuta. Niin kokeilkaa erilaisia jauhoja. Kokeilkaa, maistakaa. Kokeilkaa, että minkälainen se ero on, kun te teette sitä tässä taikinaa. Tai miltä se maistuu. Löytäkää oma jauhonne. Filosofista. Löytäkää oma jauhonne. Mutta niin se menee. Mutta se pointti on siinä se, että siinä pitäisi olla proteiinia. Ja se pitäisi olla semmoista jauhoa, että se kestää. Ja se 00 on niinku hienoa jauhoa, siitä niistä niinku jyvien niistä tavallaan parhaimmista osista. Perus tommonen karkea jauho on 0 jauhoa ja sitten on siitä vielä karkeampaa on 1. Jos mietitte, mitä ne numerot tarkoittaa. Ja nyt tämän taikinan pitäisi olla semmoinen samanlainen kuin niin oli silloin ennen kuin me lisättiin sitä öljyä ja suolaa. Eli kuten näette, niin siitä ällättävästä huonosta taikinasta sen suolen ja öljyn jälkeen on taas tullut tämmönen ihana pehmeä. Jos Teemu tai ne, jotka tekee pizzaa, niin kerkeen kommentoida, että onko kaikki hyvin, niin kommentoikaa. Nyt aletaan olla aika loppuvaiheessa tässä hommassa. Mä kerron vielä kyllä mitä tehdään, mutta siis jos nyt on ongelmia vielä sen taikinan vaivaamisen kanssa, niin nyt voi sanoa. Voidaan vielä korjata mahdollisesti tilanne. Mut nyt sen pitäisi olla tämmönen. Ei saa tarttua kiinni mihinkään. Jos tilanne ei ole tämmönen, niin vaihtoehtoja on aika rajallisesti. Ensinnäkin, jos on edelleen tahmeita ja jää kiinni ja ei ole yhtenäinen. Joo, vähän ratkeaa kyllä, jos oikein venyttää. Kyllä se alkaa ratkea, jos se oikein venyttää. Niin, jos ei se ole vielä hyvä, niin sitten vaan jatkaa vaivaamista. Mutta sanotaanko, että jos vielä 10 minuutin jatkovaivaamisen jälkeenkään se ei tunnu hyvältä, niin sitten niinku, sit on mennyt ehkä jotain vikaa, ja sä pystyt ehkä pelastamaan sen sillä, että sä laitat lisää jauhoja. Mutta kuten näette, niin tällä vaivaamalla me nyt saatiin se, että ei tarvitse. Sitten me tehdään sillä tavalla, että jos Teemu tai ketkä teette näitä taikinoita, jos teillä on tämmönen pöytä, niin teette seuraava. Jos teette tässä kulhossa, niin tää on vähän vaikeampaa. Mutta mielellään tekee näin. En tiedä miksi, mutta mä oon varma, että tää on vähintään kuin taikapoppaskonsti. Että jos mä en tee näin, tästä tulee huono. Elikkä otatte kädet näin. Laitat taikinan vähän kauemmaksi. Kädet sinne sivulle. Ja kädet tänne taikinan taakse näin. Ja sitten lähdette vetämään itseänne päin ja pöytää päin. Näin. Sillä lailla, että se taikinapallo pyörii tuossa teidän edessä. Sillä lailla, että ne kädet, kun te otatte, niin ne on lopuksi teillä taikinapallon alla. Eli vetää itseensä kohtaan. Eka ne on siellä taikinan ulkopuolella
Ja kun te olette vetänyt, niin ne menee tuonne taikinan alle. Tällä me saadaan vielä tämä taikinapallo tämmöiseksi niin kuin oikein nätiksi, ihanaksi palloksi. Tähän tulee tämmöinen sileä pinta. Mä voin kohta näyttää. Jos ei ole tämmöistä pöytää, mitä pitkin tehdä, niin sitten voi myös tehdä sillä, että ottaa kiinni ja kääntää alas. Ottaa kiinni, kääntää alas. Ottaa kiinni ja kääntää alas. Mutta on helpompi tää pöytää vasta. Tää tehdään niin kauan, että se taikinapallon pinta on niin hieno, että te oikein ihmettelette, miten hienon taikinan te olette onnistunut tekemään. Mutta suoraan sanottuna vähän jopa järkyttyneitä. Siinä ei ole minkäänlaisia rasosuuksia. Se on semmoinen oikein niin kuin, se on sileä kuin jalkapallo. Se ei ole mikään sählypallo, rasoinen, reikäinen, vaan se on silleen kuin jalkapallo. En tiedä näette sitä, mutta tää on nyt aivan silleen kuin jalkapallo. Tää on ihan tämmönen niinku... Näin. Siinä alkaa ehkä näkyä jo niitä ilmakuplia. Siinä päällä. Mullekin muodostuu tämmösiä ilmakuplia. Sit näyttää vähän niinku siellä olisi semmosia suonia. Siellä alkaa näkyä niitä sitkokehikoita voi alkaa näkymään. Se ei ole lainkaan tavatonta. Noin. Sitten meillä on tää kulha. Jos te heititte tän jo pois, se mistä te heititte sen taikinan, niin ei mitään hätää. Ottakaa sieltä ne ylimääräiset pois. Ja sitten näin yksinkertaisesti. Annetaan olla sen sillä 20 minuuttia. Mä kerron tässä nyt, koska olisi turhaa ehkä odottaa. Tosiaan, jos tää nyt tää mun tarina kestää seuraavat 20 minuuttia, niin sit me striimataan 20 minuuttia vielä lisää. Mut mä nyt eka pesen kädet tässä välissä, koska nää nyt on vähän tahmaiset. Mutta kuten näette, niin ei vieläkään ole sillä hirveästi niinku mitään. Pikkasen on taikina. Mut pestään eka ne kädet. Nyt saa pestä melko helposti. Täällä ei pitäisi ihan kauheasti kyllä olla niin kuin mitään ongelmia pestettä. Vähän ehkä jää taikinaa, mutta ei pahasti. Annetaan ihan rauhassa tosiaan 20 minuuttia se olla siellä ton kuvun alla. Ja mä kerron nyt tässä, kun mä lopetan striimin, niin vähän jatkoa tuolle taikinahommalle. Että sitten ne, ketkä teki taikinaa, niin osaa tehdä sen loppuun. Ja nyt voisit myös esittää jotain kysymyksiä. Nostetaan vähän tätä. Kysymyksiä voi esitellä. Täytyy juua välillä. Tuossa nyt näkyy vielä tuo jauhopussi. Eli toi on 25 kilon säkki kaputun kuokoa punaista. Keskon tukkoversionne toi on nimeltään Sakkorossu. Hyvältä tunne... Eiku niin, jotain mä luinkin äsken joo. Katsoin, että siihen tuli tuo uutta. Joo. Mulla oli sinistä, mikä noiden ero on. Jos sulla on sitä pizzeriaa, niin tää kuoko, eli tää punainen, niin on
minun mielestäni ja minun ymmärrykseni mukaan sopii parhaiten siihen, jos pelkästään lämpimässä esimerkiksi 48 tuntia tai yli vaikka tai 96 tuntiakin kohotat, niin tuo punainen on siihen parempi. Eli se kestää pidempää kohotusta. Se pizzeria on taas sit parhaimmillaan just 24 tunnin tai alle ja ne on kylmässä. Mutta mä oon myös tehnyt siitä pizzeriasta myös sillä, että mä oon kohottanut 24 tuntia lämmössä. Mutta niin mä ostin tätä punaista nyt sen takia, että ison säkin, että siitä pystyy tekemään myös helposti leipää. Siitä pizzeriastakin voi tehdä leipää ja voi tehdä sämpylöitä, voi tehdä kakkuja, mitä tahansa. Mä oon tehnyt siitä myöskin niin kuin täytekakkuja siitä sinisestä. Mutta kun puhutaan eroista, niin toi soveltuu vähän paremmin myös patonkeihin ja leipiin ja semmosia. Ja sitten kun on tommonen määrä jauhoa, niin sitten mielellään myös tekee kaikkia leipää siitä. Mutta jos se nyt yhtäkkiä niin kuin, haluaisi alkaa tekemään semmoista 98 tunnin kohotusta, niin sitten kannattaa vaihtaa tuohon punaiseen. Niin, jatkosta. Elikkä nyt sitten me lasketaan tää tunti siihen, mä tykkään tehdä sillä, että mä teen 12 tuntia lämpimässä ja 12 tuntia kylmässä. Joo, kilopussista ei tarvitse väliä, kun kaikki menee tähän. Joo, kyllä, joo, nimenomaan. Mutta jos nyt jotenkin haluaisi tehdä kilopussistakin pitkää taikinaa lämpimässä, niin vaihda siihen punaiseen. Mutta se pizzeria on sillain niinku helpompi myös, niinku, että siitä voi tehdä 12 tunnin taikinaa tai 6 tunnin taikinaa, että se käyttäytyy paremmin. Mutta niin, että kun 12 tuntia nyt lämpimässä ja 12 tuntia sitten kylmässä, niin me tehdään sillä tavalla, että jos on vaan mahdollista, tässä on monta vippaskonsteja, mitä voi tehdä. Mutta jos sulla on nyt ilmatiivisrasia, ja nyt puhun siis tästä ohjeesta, miten tässä ohjeessa nyt tehdään jatko. Jos sulla on ilmatiivisrasia, niin käytetään sitä. Pahasti myös, Saari, ei mitään. Mä voin kohta näyttää sulle taikinaa, ja mä oon selittämässä, että mitä nyt tehdään, kun se taikina on tehty. Mutta tervetuloa, hyvä kun pääsit mukaan. Tää voi olla, että meillä menee tää 20 minuuttia nimittäin tässä. Elikkä tossa vartin yli on mennyt 20 minuuttia. Mulla on tämmönen Ikea-rasia. Tää on 5,2 litran Ikean ilmatiivisastia. Jos on ilmatiivisastia, nyt tässä ohjeessa kannattaa käyttää. Ja tässä on tämmönen kansi, missä on tämmöset ilmatiivit lukitusmekanismit. Kun on mennyt 20 minuuttia, me laitetaan tää taikina tänne astiaan. Öljytään tää astia sillä lailla niin kuin kauttaaltaan, mutta ei lääritä sitä öljyä. Laitetaan se taikina sinne, laitetaan tää kiinni ja annetaan olla huoneen lämmössä 12 tuntia. Nyt kun kello on niin kuin 4 iltapäivällä, niin meitä alkaa sillä lailla, että ehkä nukuttaa ja tuntuu ehkä pahalta herätä tuossa niin kuin 4 aamuyöllä. Niin voidaan tehdä niin, että ennen kuin meet nukkumaan, niin ota tän nyt pois täältä sitten sen taikinan, mikä on täällä. Se on luultavasti täyttänyt tämmöisen astian kokonaan. Mä kerron kohta, jos sulla ei ole tämmöistä astiaa, niin mitä sitten tehdään. Tää astiahan täynnä sitä. Mä otetaan sitä täältä pois. Kääntän tää astia ylös alasin. Se pitäisi tulla sen öljyn avustuksella omalla painolla täältä. Sen jälkeen, koska meillä on nyt 6 pallon taikina, niin jaetaan se 6 osaan. Tai sitten punnitset sen 260 grammasia palloja. Miten nyt haluatkaan nähdä? Jos sulla ei ole ilmatiivistä astiaa, vaan sulla on tämmönen vaikka tää, mikä mulla on tää tämmönen, niin sitten teet sillä tavalla, että kelmutat sen. Kelmutat sen niin tiiviisti, kuin vaan ikinä mahdollisesti vaan pystyt. Ja iso astia, se kohoaa aika paljon. Niin kelmutat sen niin kuin ihan niin hyvin, kuin vaan pystyt. Sen jälkeen laitat siihen vielä vaikka niin kuin jonkun kannen päälle, jos sulla on siihen kansi. Tai sitten niin kuin tommonen liina joku päälle. Jos sulla on joku isompi kattilan kansi kuin se itse astia, niin laita se vielä siihen päälle. Hei! Kiitos V2.fi brändilauksesta. Tattis. En tiedä tuleeko mitään alertteja, mutta kiitos. Näyttäis tulleen. Mulla ainakin näkyy. Ihanaa. Niin, Teemu, jos sulla ei ole esimerkiksi tämmöistä astiaa, niin, niin sitten laita sellainen. Eli ihan sama mitä teette, kunhan se on vaan niin tiivis, että sinne ei pääse ilman. Ja sitten päästään tähän keskusteluun, että minkä takia sen pitää olla tiivis, tai voiko se olla ei-ilmatiivis. No, ilmatiivissä rasiassa
se, tai mä oon olettanut näin, ilmatiivisessä rasiassa se pizzataikina, niin se pakottaa siellä käyttämään sitä ilmaa, mitä siellä astiassa on, ja se hiiva ja jauho niin kun jauhaa sitä ilmaa. Sinne ei tuu mitään uutta ilmaa. Eli se niin kun ihanasti siellä myllertää. Anni aina nauraa, kun mä yleensä puhun näistä asioista, niin se aina hihittelee. Nytkin se varmaan hihittelee tuolla, mutta siis se jauhaa sitä ilmaa, mikä siellä astiassa on. Jos sinne pääsee koko ajan uutta ilmaa, niin se käyttää uutta ilmaa, niin se taikina kohoaa käytännössä eri tavalla. No, kumpi on sitten parempi? Kokeilkaa. Kokeilkaa, mikä on teille sopivampaa. Niin kuin, kokeilkaa erilaisia juttuja. Ja niin kuin sanoin, niin kuin teette pizzaa, niin älkää olko nälkäisiä, koska ne voi mennä pilalle. Niin sitten tavallaan, jos te teette nälkäisiä näitä pizzaa ja kokeilette, niin se on tosi ärsyttävää siinä vaiheessa, että kun tuotte sillä, että tämä meni pilalle ja nyt on nälkä. Niin tiiviisti sanoi hän, kyllä, mä oon tykästynyt tuohon tiiviisti laittamiseen, mä en enää käytä muuta kuin ilman tiiviitä astioita. Mutta se ei ole ainut oikea vaihtoehto, niin kuin sanoin, kokeilkaa. Mutta muistakaa se, että se taikina käyttäytyy aivan eri tavalla ilman tiiviissä astiassa kuin ei ilman tiiviissä astiassa. Noniin, nyt kun ollaan sitten oletettavasti päästy sinne ensi yöhön, ja teillä on se pizzataikina siellä astiassa, kuvitteellisesti, täällä näin. Niin sen jälkeen, kun te olette halkonut sen, ne pallot, 6 palloa tästä taikinasta, niin voitte, niin kuin mä näytin äsken, kun teillä on se taikinapallo näin kädessä, niin ottakaa sitä reunasta, näin, niin kuin näytin äsken sen isomman kanssa, ja taittakaa sinne alle. Tai sitten tehkää tämmöistä liikettä, jolloin siitä tulee tämmönen niin kuin, samanlainen kuin tämmönen appelsiini. Eli semmoinen ihana pallo niin kuin äsken. Tai jos haluatte, niin tehkää pöytää vasten niin kuin, sillä niin kuin, tälleen näin, miten äsken näytin tuossa. Ja sen jälkeen taas sitten kippoja, kuppoja, mitä löytyy kotoa. Niin kuin sanoin alussa, nämä pizzahommat ei tarvi olla hifistelyjä. Ei tarvi miettiä, että mä en voi tehdä pizzaa, koska mulla nyt ei ole samanlaisia kippoja kuin kaikilla pizzantekijöillä Suomessa. Nämä on Ikea-kippoja. Nämä on 0,75-litrisiä, muovisia, pyöreitä. Nämä on myös hyviä lounaskippoja. Näissä pysyy myös keitto. Vauvan pyllyä ja muumilihaa. Mitä näitä on? Kyllä. Vauvan pyllyä, tissejä, poskipäitä, muumilihaa. Tätä tulee mieleen. Nämä on myös ilman tiiviitä astioita. Nämä on samanlaisia kuin toi toinen. Tänne voi laittaa vaikka kalasopaa. Ja heiluttaa näin, niin ei tuu laukussa niin kaikki on kalasopassa. Ikään kipot on hyvin moneen, kyllä, niin on. Ja en muista, mitä näiden hinta on. Jos joku muistaa, jaksaa googlaa, niin voi kertoa. Tämä isompi astia on ehkä 7 € kannen kanssa. Nämä on 2-3 € kannen kanssa. Sitten voi myös käyttää niitä Ortexin. Mulla nyt ei ole näköjään yhtään semmoista Ortexia täällä. Ei mulla ole. No tiedätte niitä Ortexin, niitä neliömallisia. Voitte käyttää myös niitä. Ne ei ole ihan ilmatiiviitä. Et jos haluaa ne täysin ilmatiiviiksi, niin sit voi kannattaa tehdä sillä, että laittaa sen sinne, sen taikina, mötikän. Ja sitten vaikka vähän kelmuttaa taas sitä. Tai pinoa ne vaan niinku tiukaksi torniksi sit vaikka kelmuttaa. Et ne ei ole ihan ilmatiiviitä. Mutta kaikki astiat käy, missä on tilaa, että niin kun meillä ei ole niitä taikinapalloja, niin mä sanoisin, että se taikinapallo on ehkä, ei se noin iso oo. Ei se näinkään iso oo. Se ei ole ihan näin korkea. Ja sillä pitää olla niin kun tilaa kohota siellä kupissa. Ja niin, eli ensi yönnä palloksi. Kippoon, kansi kiinni, jääkaappiin. No niin, moi Jape. Täällä on sellaistus, että mitä sit kun toi pizzataikina on tuolla kohonnut. 24H pizzastriimi. Joo, ei onneksi ihan, että toi 24 tuntia onneksi tarkoittaa sitä, että on 24 tunnin kohotuksella. Mut tervetuloa. Tää tosiaan tulee kokonaisuudessaan, voitte katsoa tän Twitchistä, ja sit mä leikkaan, kun tää striimi katkes, niin mä laitan tän YouTubeen vielä. Kokonaan.
Kuvat kohotusta. Se olisi kyllä aika mahtavaa. Se olisi kyllä hyvä. Mutta niin, sitten huomenna. Eli kun on kylmä kohotus kyseessä, niin se taikina pitää ottaa 2-3 tuntia aiemmin jääkaapista pois, ennen kuin sä alat paistamaan sitä. Eli jos ajattelet vaikka nyt, että sä huomenna 4 alat paistaa sun pizzaa, niin otat sen siinä 2 aikaa. Mä itse olen tykästynyt 2 tuntia. 2 aikaa otat sen lasian sieltä jääkaapista ja laitat sen pöydälle. Ja anna sen olla siellä. Kansi kiinni, ettei sille mitään. Onko sulla 2 mikkiä päällä vai kaikuuko noista kaakeleista noin paljon? Ei mulla ole 2 mikkiä päällä. Kaikuuko jollain muulla? Tilaajan efekti. Joo, se voi olla, että meillä vähän kaikuu täällä, kun tää on tämmönen niin kuin keittiösyvennys. Tämmönen pitkä ja kapea keittiösyvennys. Niin täällä voi olla kyllä, että kaikuu. En ihmettele yhtään. Toivottavasti ei häiritse liikaa. Niin 2 tuntia ennen tekovaihetta. Ja sitten annatte olla luukku kiinni. Missä vaiheessa pitäisi pakastaa, jos ei kaikkia paistaisi huomenna? No joo, mun täytyy myöntää, että mä en ole kyllä onnistunut vielä kertaakaan pakastamaan sillä tavalla, että, että se olisi hyvä. Jotkut pakastaa nyt. En pakastas. Jos pakastaisin huomenna, sen 24 tunnin jälkeen pakastaisin. Siinä kannattaa vaan se juttu muistaa, että kun sen pakastaa, niin se joudut luultavasti käsittelemään se ehkä uudestaan. Se saattaa olla lääryntynyt. Ja kun sä otat sen pakkasesta, niin se pitää antaa sulaa ihan omassa rauhassaan, ei missään vetoisessa paikassa. Ja niin kuin antaa olla ihan omillaan. Ei saa heilutella, ei saa tehdä mitään. Ja luultavasti sä joudut jossain vaiheessa, kun se on sulanut, niin sun pitää taas niin kuin taitella se uudestaan palloksi. Mä en ole onnistunut vielä kertaakaan pakastamaan hyvin ja saamaan sit hyvää, mutta kokeile ihmeessä. Mutta jos mä pakastaisin, niin mä pakastaisin sen jälkeen, kun on kulunut 24 tuntia. Montako pizzaa tulee tosta taikinasta? Tästä tulee 6. Siinä sulatuksessa menee luultavasti se toinen 24. Ei mene. Jos sä palloina pakastat, niin ei mene. Semmoinen patserin pulla huoneen lämmössä sulaa 3 tuntia. Kyllä siihen mitä 6 tuntia kuitenkin saisi paraa. Et jos niin kun haluat illalla syödä, sanotaanko pizzaa, niin ota aamulla tulemaan. Ja et sillä et varaa aikaa. Se ei haittaa, jos se niin kun sulaa liikaa. Aina haittaa, jos sen tietät sen sulamaan 8 päiväksi, niin on totta kai se haittaa. Mutta niin kuin, ehkä jos niin kuin haluaisin syödä vaikka töiden jälkeen sanotaanko 5-6 aikaa pizzaa, niin ottaisin sen aamulla ennen töihin menoa sulamaan. Testaa. Sekin on ihan niin kuin siitä kiinni, että mikä siellä hiivalla oli fiilis ja siellä taikinassa ja mikä on sun huoneen lämpötila yhtäkkiä vai ja niin kuin, onko ilman koste. Jos on niin riippuvainen, mä kesällä niin kuin oli ukkosta, niin mun taikina meni ihan perseelleen suoraan sanottuna. Sen takia, että oli ukkosta, lämpötila ja kosteus vaihteli niin rajusti niin kuin sisätiloissa, niin se taikina meni ihan pilalle. Sen takia leipomoissa on niin kuin tarkka ilman kosteus ja lämpötila, koska nämä taikinahommat on niin kuin ihan järkyttäviä ottamaan niin kuin hittiä ilmastosta. Jep, reseptejä ja vinkkejä enemmän kuin ehdit elämässä testaamaan. Kyllä. Mä niin kuin nyt 1,5 vuoden ja 300 pizzan jälkeen ala ole siinä vaiheessa, että mä teen nyt vasta samoilla ohjeilla. Mä oon nyt löytänyt semmoisen ohjeen, että tai mä oon tehnyt eri ohjeilla, kokeillut niitä ja nyt mulla on semmoinen niin kuin oma ohje, millä mä teen. Ja se on tää, millä mä nyt teen suurin piirtein. Mutta niin, jos kerrotaan. Meillä on kohta nyt mennyt se 20 minuuttia tässäkin. Meillä on enää nimittäin 5 minuutista kiinni, niin voidaan katsoa nyt ihan rauhassa loppuun asti. Mä ajattelin, että jos meillä ei mene tässä löpinöitä, niin sitten ei mennä. Mutta katsotaan nyt siihen asti, että annetaan tämä olla rauhassa täällä kuvualla. 65 hybridis on omien vehenkokeilujen mukaan paras RT-kohotus 24. Joo, meillä on Harri just nyt 6-5 ja 50-50.
tuossa tota, niin RT, eli siis huoneen lämpökohotus, 24 tuntia. Sekin on ihan jepa. Tota, niin. Mutta siinäkin on muutama ongelma, voin kertoa niistä kohta. Harrillakin on kokemusta. Moi hemmetti, mitä kuuluu? Pizzataikina. 24 tunnin pizzataikina. Kohta näytän. Tehtiin tässä siis sillä lailla, että katsojat saa tehdä mukana, jos haluaa. Tai voi katsoa tämän tallenteen myöhemmin. Mä oon nyt heinäkuun jälkeen paistanut yli 300 pizzaa täällä kotona. Ja multa kysytään tosi paljon, että miten sä teet sun pizza ja näin. Niin mä ajattelin, että mä tein tämän taikinan kuitenkin. Niin miksei menisi nyt liveksi? Kuinka usein teet pizzaa? Viikoittain. Sillain niinku aika harvassa nyt on ne viikot, milloin ei tekisi ollenkaan pizzaa. Ja tota, näkyy varmaan naamasta ja näkyy maasta, mutta tota, pizzatäytteellä voi tehdä tosi paljon. Me syödään paljon, mä yleensä käytän vaan pizzatäytteessä ihan niinku kolmea raaka-ainetta. Mun lemppari on mozzarella, fenkolisalami ja tomaattikastike. Ei mitään muuta. Ja ehkä se on niinku se pointti, että tässä on tosi vähän hiivaa näissä pizzapohjissa. Elikkä kun ihmisten mahat ei kestä sillä hirveästi vaikka niinku hiivaleipää tai niinku, jos mietitään meidän niinku pullantekoa tai tota, leiväntekoa Suomessakin, niin me käytetään tosi paljon hiivaa ja se pitää kohota niinku puolessa tunnissa ihan järkyttävän kokoiseksi. Tässä se pointti on just näin, että se kohoaa hitaasti, jolloin sitä hiivaa tarvitaan vähemmän, eli se turvottaa vähemmän mahassa. Sitten niillä täytteillä sä voit tehdä terveellisiä vaihtoehtoja, käytä kasviksia, käytä vähemmän juustoa, käytä terveellisiä juustoja. Niin sit tavallaan sä voit syö enemmän pizzaa, eikä niin kuin näy välttämättä niin paljon mahassa. Hää? Yli 300? Joo, mä yleensä teen semmosia niin kuin 10 pizzataikinan kertoja, nyt on 6, mut suurin piirtein 6-10 palloa kerralla. Ja tota, niin sit meillä kyllä sillai, niin kuin usein saattaa olla mun äiti tai Anninan veli tai Annina, ja Annina saattaa sit viedä töihinkin seuraavana päivänä niitä pizzoja, ja sitten myöhemmin syödään 3 päivää niitä pizzoja. Et sit kun on tehnyt sillä joka viikko suurin piirtein, joskus tein alussa vähän useamminkin viikon aikana, kun harjoittelin, niin, ja sitten mä oon tehnyt tota, paristi kavereille taikinoita ilmaisiksi, en oo ottanut niistä rahaa, niin tota, niin oon sitten tehnyt frendeille kans pizzataikinaa. En ole mikään, en tee kaikille, älkää kyselkö. En ole mikään avoin kauppa, enkä voi myöskään myydä niitä tällä hetkellä, koska se on niin sekavaa, se niin kuin yrittäminen ruokahommissa, niin en lähde siihen. Mutta tota, niin, ehkä joskus hyvällä tuurilla joku saattaa saada pizzapalloja. Joskus myös on tarjoillut niitä ihan sillä lailla, että laitellut kaverille viesti, että haluatko pizzapallotaikinnan. Kiitos vaan aiemmista vinkasta. Mistä aiemmista? Ootko tehnyt kebab-pizzerian tyylistä lättyä? Meinaatko semmoista amerikkalaista, eli ohutta? Tota, en ole kyllä tarkoituksella tehnyt. Tai siis sillä, että joskus taikina ei kohoa ja sit tulee semmoinen lättänä pizzana ja joskus se kohoo liikaa ja sit tulee semmoinen tuplanapollainen, eli kuokkeella paksulla reunalla. Ja tota, niin mutta mä itse siis teen sen pizzan sillain. Mä mietin, että jos mä huomenna laittaisin liveksi siitä, kun mä paistan. Mä en tiedä, kiinnostaisiko teitä, jos mä paistan pizzaa. Että olisiko se jepa. Mä kuitenkin paistin ja taas seison yksin tässä keittiössä. Niin että tekisinkö sitten siitäkin striimiä vai ei. Niin mä itse käsillä muotoilen sen pizzan. En käytä kaulinta. Mutta jos käyttäis kaulinta, niin totta kai siitä saisi niinku ohuemmankin pizza. Joo, tee vaan. No joo. No mä voisin tässä joskus sit huomenna varmaan siinä niinku 4 aikaan tulla sit ehkä liveksi. Niin on sit se 24 tuntia. Fenkolisalami mozzarella vinkistä. Joo, siis todellakin. Fenkolisalamia on tällä hetkellä myös Anna kertoo tarjolla myös Lidlissä. Just nyt jotkut Lidli-ihme lihaviikot, niin sieltä. Ja sitten K-kaupoista yleensä saa niistä tuoretiskeistä. Oot ihan jauhoissa, niin joo. Perus. Tossa on kyllä jotain muutosmäikeä. Pannupizzaa, joo, on tehnyt kans. Mulla on pannupizza pelti, se maksoi 5 euroa.
se pannupizzapelti muuten kannattaa hankkia, tai joku semmoinen, se on joku semmoinen niin kuin asia, mistä saa matala piirakka, voi oikein käy. Mutta joku, mitä voi teräaseella hakata, eikä se mene rikki. Mutta kannattaa piirakka voikaan tehdä pannupizzaa. Voidaan joskus ehkä tehdä sitäkin. Nyt on 20 minuuttia mennyt. Otetaan vielä vähän aikaa. Kello ei ollut ihan viittavaille. Niin otetaan ihan muutama minuutti. Mä mietin, mitä tässä olisi vielä. Hei, toi pizza lapio pitää esitellä. Tää on Oonin pizzalapio. Tää on alumiinia. Tää on kallis. Tää on 60. Mulla oli aluksi semmonen 20 euron puine. Sekin on ihan hyvä. Mut mä suosittelen, että jos alkaa paistaa pizzaa, niin ihan ensimmäisenä hankki jonkun. Harilla on ehkä 20 euro. Niinku, jos sen on väärässä. Niin semmonen, missä ei ole reikiä. Niin ihan mikä tahansa pizzalapio käy. Kunhan hankit lapion. Se pizzan laittaminen uuni on tosi hankalaa, jos sulla ei ole mitään, millä laittaa sinne. Mä kerron siihenkin sit kohta vähän vinkkejä. Mutta niinku, jos pitää miettiä, niin ensimmäisenä ostakaa lapio. Älkää sansatko pizzakiveä, vaan lapioon. Koska pizzan paistamisessa te voitte käyttää kuumaa peltiä väärinpäin uunissa ja siirtää siihen vaikka leivinpaperilla sen pizzan ja paistaa sen sille. Mutta toi pizzalapio helpottaa esimerkiksi sille, että te voitte laittaa sinne kuumalle pellille sen pizzan tolla ja ottaa sen pois. Jos teillä on pizzakivi, mutta ei pizza lastaan, niin se homma menee tosi hankalaksi. Jos Onin tuotteita tulee meille joskus valikoimaan, niin joudut. Mistä tämä pizza-innostus on lähtösi? No. Varmaan vähän sama kuin monella muullakin koronan takia ihmiset on innostunut leipomisesta ja pihanlaitosta ja tämmöisestä. Niin viime kesänä mulla ja mun puolisolla Anninalla oli yhteinen kesäloma ikinä koskaan, 8 vuoteen. Ja koronasta johtuen. Ja mä sit mietin, että mitähän mä tekisin mun elämällä. Mä opiskelin kyllä kesäopintoja näin, mutta ei ollut töitä eikä mitään semmoista. Ja me katsottiin Masterchef Australiaa. Ei kannata katsoa, jos pelkäät alkaa innostua kokkailusta. Ja mä oon siis ammatiltani ravintolakokki. Mä en ole päiväkään tehnyt niitä töitä, mutta oon ammatiltani ravintolakokki. Me katsottiin Masterchefia ja sit siitä innostuttiin. Mä aloin, joka tekee pahdettua siikaa. Sit mä aloin tekee pastaa. Sit mä aloin tekee pizzaa. Ja siitä se lähti. En ole innostunut kokkaamisesta siltikään. se on kyllä hyvä sarja ja niin kuin mulle se aina tekee sen innostuksen vähän. Mutta hei, nyt on mennyt ihan tarpeeksi aikaa. Mä pistän tässä edelleenkin, saatte edelleenkin kysyä ja kaikkea, mutta mä nyt niin kuin näytän tätä pizzataikinaa taas vähän eteenpäin. Nyt vaihtuu taas vähän kuvakulma. Joo, vaikka mä oonkin kokki, niin mä silti aina en ole aina innostunut niinku ruoan tekemisestä. Se on varmaan tietenkin näitä suutarin lapsille ja kenkiä. Mä laitan pelkän taikinan ensin kuumalle pellille ja siihen sitten tomaattikastiketta ja 5 minuuttia uuniin. Näin saan tehtyä ilman lapiota. Joo, siis kyllä. Et siis kaikki kikat, jos ei ole lapiota, niin on niinku sallittua. Ja niinku ehdottomasti uuneissa on myöskin eroja. Et joissakin uuneissa, niin esimerkiksi mulla on grillivastus tosi huono, niin mä en voi käyttää sitä. Ja sitten taas joillekin on tosi hyvää, niin sitä kannattaa käyttää. Niin oma uunin kokeilu on myös kyllä semmoinen niin kuin oma elämänsä vaikka näissä hommissa. Mutta pestäis taas kädet. Aina pitää pestä kädet. Se on tärkeää. Mutta tiedän, että en ole ainut, kellä niin kuin on korona-aikana tämä pizza-homma lähtenyt käsistä. Että jos ihmettelette, miksi kaupassa on tomaattimurskahyllyllä tai jauhohyllyllä tai kuivahiivahyllyllä vähän vajetta, niin se johtuu tästä pizza-innostuksesta. Täällä on nyt tämä meidän taikina. Ne, jotka tekee nyt pizzaa samaan aikaan,
Sanokaa mulle, jos teidän taikinassa on jotain ongelmaa. Tää pitäisi nousta tästä ihan nyt vaan niin, että otat sen näin. Tää vaatii vähän, jos on joku lasta, niin nostakaa. Mutta pikkuhiljaa täältä näin nostamallakin saa. Mulla on tämmönen, tää maksii jonkun 6 €, niin tällä voi ihan vaan nostaa. Tässä nyt on kyllä vähän tää sokeria, ei kun suolaa. Suolaa ja öljyä. Niin jollakin lastella vaan tää käsi hitaasti. Täällä nyt nostetaan täältä tää irti tää taikina. Ne, jotka tekee nyt itse, niin jos on jotain hätää, niin sanokaa. Me voidaan vielä korjata mahdollisesti. Jos on jotain. Ja nyt taas tehdään se sama. Otetaan täältä näin ja taas vähän tehdään pallomaiseksi. Tää on nyt vähän hankalaa, mutta niin paljon kuin pystyy. Tärkeintä on nyt, että se pohja saataisiin takas kiinni, mikä just avattiin tuossa repimällä. Tää on hankalaa, kuten näette, niin mäkään en saa. Ja täältä se nyt näyttää. Se on todella nätti. Ihan. Mun mielestä tää on aivan tautisen nätti. Tää voi myös tälleen tehdä. Saatan uudestaan palloksi. Siloposki, kyllä. Tää on, tiettekö, tää on sama tunne. No nyt se taas lähti. Tää on sama tunne kuin niinku sileitä kättä, jonka on just rasvannut, tai poskipää, tai vauvanpylly, tai muumiliha, tai mikä nyt tuleekaan mieleen. Tää on tosi, tässä niinku ei näy mitään tässä. Täällä vähän näkyy ilmakuplia, mutta ei mitään rosoja. Tää on aivan niinku täydellinen. Ja mulla ei jää tällä hetkellä mitään käsiin kiinni. Tää pitäisi olla nyt tilanne. Ei mitään saa jälkeen. Ja nyt otan tää astia ja mä laitan tänne vähän öljyä. Mulla ei nyt ole tavallista öljyä, niin mä laitan nyt tätä oliiviöljyä tänne. Ja tällä paperilla voi tai sitten ihan vaan kädellä. Mä yleensä laitan tällä paperilla, niin sitten nämä ylimääräiset täältä pois. Nyt täällä tuntuu vähän öljyä. Täällä ei saa, kun sä teet niin, että täältä ei saa valua mitään. Se pitää vaan olla, että se on öljytty. Sitten me vaan otetaan tää taikina. Sitä voi vielä vähän laittaa netisti, mutta sen voi nyt vaan nostaa tuonne. Kansi kiinni. Ja kuten sanoin, jos ei ole yökyöpeliä valvon 4 asti, niin silti kun meet nukkumaan. Jos nyt menet nukkumaan 8, niin älä sit, mutta vaikka tossa niinku 12 tunnin jälkeen. Nää ei oo ihan niin justiis. Mutta mielellään niin myöhään kuin niinku jakset. Tai sitten jos haluaa ohittaa tän niinku uudelleen pallottamisen tässä vaiheessa, niin sitten tehdään niinku vaikka Harri tekee, että se kohottaa niinku putkeen. Kiitos Jammu sitä followista. Sillä pystyy sitten ohittaa se, että jos tekee vaan, että 24 tuntia sitten kohottaa tässä. Että on vähän, tässäkin kannattaa kokeilla semmosia niinku omia juttuja, mikä on itselleen parhaimmaksi. Mutta mä esimerkiksi varmaan menen tuossa 12-11 aikaa yöllä nukkumaan, niin mä vedän tän sitten palloiksi. Mutta jos haluaa tehdä sen tasan 12 tuntia, niin sitten kannattaa tehdä se taikina sillä, että on hereillään. Mutta muhun voi nyt luottaa tässä asiassa, että jos tän tekee 11 tai 12 aikaa illalla, nyt niin kuin tänään, niin sitten kyllä saa. Tulin katsoa pizzareseptejä. Tervetuloa! Täällä ollaan vähän loppupuolella, mutta tää taltiointi jää tänne ja YouTubeen, mutta huomenna sitten paistetaan tää pizzaksi, että hyppää silloin messiin. Jonkun verran tässä vielä rupatellaan. Palautin viimeksi noin 12 tunnin jälkeen, oli pieni taikina kyseessä 2 palloa.
Joo, jotkuthan pallottaa jo tässä vaiheessakin, että tässäkin on kyllä eroja. Että ei ole oikeita ratkaisuja, että mikä itselle niinku tuntuu luontevammilta ja parhaimmilta. Siinäkin kannattaa kokeilla niinku erilaisia juttuja. Mutta hei, onko vielä jotain kysyttävää? Tosiaan huomenna varmaan sitten 4 aikaa tuun liveen taas. Ja jos haluaa paistaa pizzaa, on nyt tehnyt tänään tämän taikinan tai jotain muuta pienemmällä ajalla, niin kannattaa laittaa pizzakivi tai se uuni niin vähintään tuntia aiemmin päälle. Se ei haittaa, vaikka se helottaa kauemminkin, mutta vähintään tuntia aiemmin päälle. Ja ne pallot 2 tuntia aiemmin jääkaapista pois. Jos sä koetat kokonaan huoneen lämmössä, niin sit niitä ei tietenkään tarvitse nostaa huoneen lämpöön, koska ne on siellä jo. Ja ai niin, sit mun piti sanoa siitä, minkä Harrikin on kohdannut sen mukaan. Eli niitä palloja kannattaa vähän katsoa siinä vaiheessa, kun sä oot niitä jääkaapissa. Ja sit kun sä huomenna aamuna heräät, jos sä paistat vasta iltapäivällä, kannattaa vähän vilasta. Siinä voi nimittäin käydä sillä tavalla, mikä on sekin ihan herralykys, se käykö niin vai eikö niin käy, että se taikina räjähtää. Eli se kuori aukeaa ja räjähtää. Sä voit tehdä sillä tavalla, että sä voit taas tehdä sit uuden pallon ja laittaa sen takaisin rasiaan ja antaa kohota taas uudelleen. Mutta kannattaa antaa kohoa sit kunnolla. Mutta sellaisen voi pelastaa. Ja mulle voi laittaa Discordissa, Facebookissa, Twitterissä, missä vaan viestiä nyt tästä asiasta. Jos on tehnyt sen taikinan ja kokee jonkun kohtalon sen kanssa, niin parhaiten on sillä, että laitatte kuvan, niin mä näen, mikä on tilanne. Mä osaan kyllä jo kuvista katsoa, että what's the pookie ja mitä sille sitten voi tehdä, niin voidaan miettiä, että miten se voidaan pelastaa, jos jotain menee vikaan. Niin saa laitella kyllä viestiä tämän suhteen. Hieno striimi. Kiitos. Kapuumi ja mikä monttu sen jälkeen. Se on kyllä. Se voi näyttää karvalta, mutta sen saa kyllä pelastettua. Yhtäkään pizzataikinaa ei ole vielä jäänyt pelastamatta. Kiitos, kiitos ja huomiseen. Kiitos. Mutta hei, jos ei kellään tosiaan ole mitään nyt kysymyksiä tästä aiheesta, vielä tässä hetken aikaa hengailen ja katselen. Odotan muutaman minuutin, jos sieltä joltain vielä nousee joku kysymys, niin ehdottomasti vastaan. Katsotaan, jos mä saisin raidaa täältä jonkun. Saatte noita kanavapisteitä. Jos joku niitä tykkää kerää, niin niitä sitten. Mutta ilmeisesti sieltä nyt ei tule kysymyksiä. Huomenna tosiaan sitten mikä on erikoisin täytyy mitään kokeilu? Muikkuperuna. Se on ehdottomasti erikoisin. Paistan sulle tuparipizzat, jos joskus erehdyt huudelle. Sovittu. Sama tänne päin. Mut joo, muikkuperunapizza on ehdottomasti semmonen erikoisin, mitä on tehnyt. Ja se oli hyvää. Voi ja huomenna voit puhua noista pizzamausta ja pizzan täyttämisestä ylipäätänsä. Jos tulee kysymyksiä liittyen tähän, niin voitte miettiä niitä valmiiksi. Niin, voidaan niistäkin puhua ehdottomasti. Tykkään puhua pizzatäytteistä myöskin. Ja olen kokeillut paljon eri täytteitä. Ja on kyllä lihansyöjä, mutta meillä tehdään myös paljon kasvispizzaa. Että jos kasvispizzatkin kiinnostaa, niin niistäkin voidaan puhua. Niin tällä tavalla. Mutta meikä pistää tuosta lakupuille. Raidi, hypätkää kyytiin ja sitä rataa. Kerätkää kanavapisteitä, niin teistä tulee rikkaita. Ja sitä rataa. Mutta kiitos kaikille paljon, kun olitte tänään katsomassa. Oli mahtavaa, että teitä oli näin paljon ja ihanaa, että kysytte kysymyksiä. Ja on kiva jutella näistä, koska Annina on ihan täynnä näistä keskustella, koska mä oon jutellut sen kanssa näistä jo 1,5 vuotta. Ihanaa. On tosi mukavaa ja kiitos uusille seuraajille ja V2 tilauksesta ja sitä rataa. Mutta ei muuta. Laitakaa viestiä, jos tulee ongelmia taikinoiden kanssa. Mutta muuten huomiseen kello 4. Se on moikka!